Nyt mä kokeilen ton Vevorin kaukosäätimen kantomatkaa. Mulla toimii nuo pihavalot niin kaukosäätimellä tuolta talolta. Ja tuossa rasiassani on vastaanoti. Ja tuota, tästä on matkaa, niin on siitä nyt sähkökaapelia meni 60 metriä tuonne talolle, mutta sehän teki tietenkin pienen matkan, että mutkan matkaan, että tuota niin 50 metriä olisiko matkaa, niin mä vein jo kaukosäätimen tuonne sisälle. Ja toi on nyt tuossa sammuksissa, niin tässä on tää pari ovi ja se on ton oven takana, niin katsotaan miten lähtee tuolta vai lähteekö mitenkään päin. Tuolta keittiöikkunasta, tuo pieni ikkuna tuolla, niin sieltä minä, siitä on niinku suora yhteys, tuo tuossa. Siitä mä kokeilen. No niin, täällä on tää mun kaukosäädin sisällä, niin katsotaan, tässä on ikkuna ja rakennus on tuolla. Katsotaan, ottaako se yhteyttä. Pannaan tosta, nyt siinä lukee, että yhdistää, odottele. Ootas nyt, painetaan tosta. Ei taida ottaa ihan täältä. Ei. No. Älä sano. Stand by. Lähteekö se päälle? Nyt tosta. Vähän tehoa lisää. Nyt mä menen kuuntelemaan, toimiiko se. Vai mitä? Niin. Nyt tästä vielä, kun se siinä käynnistyy, niin... Nyt mä menen portaalta kuuntelemaan. Ei kyllä vielä kuulu mitään. Se kestää kyllä hetki aikaa. Mennään katsomaan. Sammutaan ja mennään. Sammutan kameran ja mennään tuonne lähelle. Ei, kyllähän sieltä nyt... Savu nousee tuolta, höyry nousee tuolta. Kyllä. Nyt vaan tehoa lisää. Kyllä se ottaa. Tästä on se 50 metriä matkaa. Että pitkälle ottaa ja oven läpi ja ikkunaa. Ja nyt siellä on ihan täys hönkä päällä. Nyt mä laitan... Täältä pystyn laittaa. Oho, nyt tulikin. Tehoa lisää. No. Ootas nyt. Siellä ihan täysi. Nyt on zoomattu niin, että... Noin, kyllä se käyntiin lähti. Hieno homma, aika pitkältä se ottaa. Sanotaan, että 50 metriä yhden oven läpi, yhden ikkunan.